Mä näytän nyt, miten tehdään 4 silmukan palmikkoa ilman apupuikkoa. Ja otetaan tuo yksi nuuri tuosta pois. Päästään aloittaa tällä, että on parillinen määrä. Eli 4 silmukan palmikossa, joka kääntyy tuonne vasemmalle, niin nämä 2 ensimmäistä silmukkaa menee tänne vasemmalle etukautta ja 2 seuraavaa silmukkaa menee takakautta tänne oikealle puolelle. Niin silloin neulotaan nämä 2 seuraavaa silmukkaa, eli 3 ja 4 täältä takakautta. Kolmonen, 4. Ja sitten nämä 2 ensimmäistä ihan tästä normaalisti, 1 ja 2. Ja sitten vasta päästetään nämä kaikki pois tästä puikolta. Eli tähän jää nyt tulee tämmöinen se palmikon risteyskohta. Seuraavalla kierroksellahan tämä neulottaa sitten oikeita kaikki kaikki 4 silmukkaa. Sitten jos katsotaan, että jos se kiertyskin tonne oikealle päin, kun tämä oli vasemmalle kiertyvä, niin oikealle kiertyvä. Oikealle kiertyvässä palmikossa näistä 4 silmukasta nämä 2 jälkimmäistä tulee tästä etukautta ja 2 ensimmäistä tulisi tuolta takakautta tuonne vasemmalle. Eli silloin me neulotaan tästä etukautta ensimmäiseksi nämä. Ja mä aina teen niin, että mä vähän venytän tätä täältä. Peukalolla painan tosta ja sitten neulon oikein. Ja 4. Ja sitten nämä 2 ensimmäistä. Ja sitten kaikki pois puikolta. Näin.